Tervetuloa Raja Yoga kakkoskurssille. Peruskurssi, siinä me käsiteltiin tosi paljon sitä, kuka minä olen ja yhteyttä korkeimpaan sieluun ja myös sitä, että miten ottaa etäisyyttä tästä jokapäiväisestä draamasta. Me tutkittiin myös tietoisuutta, että me ymmärretään syvällisesti, mistä tietoisuus koostuu, mieli, äly ja alitajunnassa sanskarat. Nyt on aika matkaa eteenpäin. Ja tänään me keskustellaan karman laista. Ja tämä on todella, todella mielenkiintoinen aihe. Muistan itse, kun ensimmäisen kerran oikein rupesin tätä kunnolla opiskeleen, niin karisi pois kaikki ne pelot karman lakia kohtaan. Ja se semmoinen epämiellyttävä fiilis, että aina kun puhutaan karman laista, niin se on jotakin negatiivista ja pahaa. Mitä enemmän perehdyin karman lakiin, sen enemmän rupesin sitä rakastamaan. Ehkä sullekin käy samalla lailla. Tai ehkä sä jo oot opiskellut karman lakia ja ehkäpä tää tunti tuo siihen sellaisen syvemmän aspektin. Jo Isaac Newton puhuu syystä ja seurauksesta. Hän sanoi, jokaiselle teolle löytyy sama ja päinvastainen reaktio. Kolmas liikelaki. Hän on sen isä. Eli se, mitä tämä tarkoittaa tässä käytännön tasolla, niin todellakin sitä, että ihan joka ikiseen tapahtumaan on syy, että jos me nähdään tienposkella kaunis kukkanen, niin siellä on, se on seuraus. Ja syy on se, että joku on istuttanut sinne siemenen, mistä on kasvanut se kaunis kukkanen. Ilman karman lakia meidän elämä on kysymysmerkkejä täynnä. Me ei ymmärretä sitä, mitä meille itsellemme tapahtuu, eikä me ymmärretä sitä, mitä tapahtuu meidän lähipiirissä, eikä sitä, mitä tapahtuu maailmassa. Karman laki antaa vastauksen ihan joka ikiseen kysymykseen. Mitään täällä maailmassa ei tapahdu ilman syytä. Me nähdään seuraukset, mutta me ei ymmärretä sitä syytä niihin seurauksiin. Karman laki tekee meistä empaattisia, ymmärtäväisiä ja niitä, ketkä kykenee auttamaan myös muita näkemään sen syyn, mistä joku seuraus syntyy. Ja me voidaan oppia istuttaan niitä hyvänlaatuisia siemeniä. Ja niistä syntyykin silloin todella kauniita kukkasia meidän mieleen. Ja ne tulee sieltä meidän sanoihin ja tekoihin. Ja sitten se tulee meille sieltä takaisin. Eli miksi synnyin tähän perheeseen? Miksi ihmeessä mä synnyin just tähän maahan, enkä vaikka Amerikkaan? Minkä takia tuo ihminen teki mulle näin? Miksi jotkut on rikkaita, kun puolestaan sitten toiset taas näkee nälkää? Onko se vaan sattumaa? Jos olisi olemassa, että kaikki vaan olisi sattumaa, se olisi aika julmaa. Karman laki auttaa hyväksyyn ja ymmärtään, että mikään, mitä tapahtuu, ei ole sattumaa. Kaikella on syvällinen merkitys. Ja me voidaan vaikuttaa siihen meidän tulevaisuuteen. Me ei voida vaikuttaa siihen,
mitä me ollaan istuteltu menneisyydessä. Niistä ne seuraukset kyllä tulee, mutta karman laki auttaa meitä kohtaan ne ymmärryksellä, rakkaudella ja hyväksynnällä. Ja sitten me opitaan istuttaa niitä oikeita siemeniä, jotta tulevaisuus näyttää erilaiselta kuin nykyhetki. Ja nyt täytyy muistaa, että myös karma sisältää myös sen hyvän karman. Monesti ajatellaan aina vaan sitä, mikä on pielessä ja huonosti. Mutta kun me katsotaan meidän omaa elämää, sieltä löytyy ihan mielettömästi kaikkea, mikä on hyvin ja kunnossa. Ja se on meidän karman aikaansaama lopputulos. Voi olla myös kysymys, miksi ihmeessä toi tyyppi syntyi kultalusikka suussa? Noin upeeseen, rikkaaseen perheeseen. Ja siellä hänestä rakastetaan vielä todella paljon ja koko hänen elämänsä on yksi menestystarina. Eihän hän ole edes hirveästi tehnyt mitään sen eteen. Tuntuu, että se tulee kuin vaan manulle illallinen. Se ei ole sattumaa. Hän on ansainnut sen. Mitä se karma oikein tarkoittaa? Karma on suomennettuna teko, eli tekojen laki. Monesti me ajatellaan, että karmaa on se, mitä mä puhun ja mitä mä teen. Ja totta kai se pitää paikkaansa. Me unohdetaan se hienovaraisempi teko, eli ajatus. Ajatuskin on teko. Ja tämä näkyy esimerkiksi ihmissuhteissa. Mä meen kylään ystävälle ja ystävä on siellä tehnyt illallisen, mutta se ei oikein ole mun makuuni. Siellä on vähän mausteita, mitkä ei oikein uppoa ja sen illallisen jälkeen mä sanon, oi ihana illallinen, kiitos niin paljon. Tämä on totta kai kaunista. Mulla oli hyvä aikomus tässä. Mutta jos mä sisäisesti ajattelen, että oli kyllä ihan karmivaa ruokaa. Heti kun pääsen kotiin, niin täytyy mennä syömään. Jos mun ajatukset ei ole linjassa mun sanojen kanssa, mä oon epärehellinen. Ja mä en halunnut loukata sitä ystävääni. Mä halusin olla mukava sille ystävälleni. Ja siksi mä sanoin ne kauniit sanat. Mutta nyt jos mä oikeasti haluan olla mukava sille mun kaverille, mun täytyy tsekata, että mun ajatukset on myös linjassa sen kanssa, mitä mä sanon. Ehkä mä en voi silloin sanoa, että ruoka oli hyvää, koska se ei ollut hyvää. Mutta mä voin sen sijaan ajatella, oi kuinka ihana, että se valmisti tämän illallisen ihan vartavasten mulle. Vitsit, kuinka ihana tämä mun ystävä on ja kuinka rakkaudella hän tämän on tehnyt ja hän on käyttänyt näin paljon aikaansa istuakseen mun kanssa tässä. Et mä oon kyllä todella kiitollinen tästä kaikesta. Nyt mä fokustan siihen, mikä on hyvää ja positiivista ja kaunista. Ja mä keskityn näkeen tämän mun ystävän hyveet. Ja tää on nyt se energia, mikä musta lähtee. Eli vaikka mä en kehukka sitä ruokaa, mutta mä kiitän häntä. Kiitos, tämä oli aivan ihana ilta. Mä todella nautin tästä, koska nyt se tulee multa sydämestä. Koska mä ajattelin tämän tyyppisiä ajatuksia sen illan aikana. Eli mistä ihmissuhteet on tehty? Ajatuksista. Ajatukset kantaa mukanaan tunteita. Eli millä energialla mä oon ihmisten seurassa? Siitä syntyy mun ihmissuhteiden laatu. Ja tämä on semmoinen, mitä me voidaan jokainen muuttaa. Eli jos mä ihmettelen sitä, miksi toi mun joku läheinen, miksi se on noin ilkeä mulle ja miksi se koko ajan närppii,
Mun ei kannata keskittää huomio ollenkaan siihen, minkälaista karmaa hän tekee. Se on hänen asiansa. Jos mä haluan mainita siitä, mä voin siitä mainita. Mutta jos tuntuu, että se tilanne ei ole oikea, että jos mä niinku tiedän, että jos mä sanon tästä, niin hän loukkaantuu, niin mun ei kannata sanoa niitä ajatuksia ääneen. Ja jos mä teen päätöksen, että mä en aio sanoa mitään, silloin mun ei kannata ajatella sitä asiaa ollenkaan. Vaan keskittyä ajattelemaan muita asioita hänestä. Keskittyä ajattelemaan niitä toisen hyveitä. Keskittyä ymmärtää sitä toista. No hei, silloin oli paha päivä töissä ja no enpä mäkään tässä nyt ole vuosien varrella kovin kaunista energiaa aina hänelle lähettänyt, kuinka monta kertaa on tullutkaan ajateltua, että no en mä sua oikein jaksaisi tänään katsella, lähde pois. Niin kun mä muutan ne mun ajatukset tällä tavalla empaattisiksi, ymmärtäväisiksi ja keskityn siihen, mikä hänessä on hyvää, niin hyvä lisääntyy. Eli nyt puhutaan syyn ja seurauksen laista. Kun mä annan hyvää, mä saan hyvää. Kun mä puhun kauniisti muille, muut puhuu kauniisti mulle. Mutta riittääkö mulle ne pinnalliset sanat? Ei. Me kaikki tykätään siitä, kun joku oikeasti tarkoittaa sitä, mitä se sanoo. Se on ihana, kun joku sanoo jotakin suoraan sydämestään. Sen todellakin tuntee siinä energiassa. Ja jos mä haluun saada tätä muilta, mun täytyy keskittyä antaa sitä muille. Ja karman lain mukaisesti mä tuun saamaan sitä, mitä mä oon itse laittanut kiertoon. Tää on vähän niin kuin bumerangi. Heitän bumerangin, se bumerangi palaa aina takaisin heittäjälleen. Ja tämä on laki. Tätä ei voi muuttaa. Se tulee aina takaisin. Mitä mä nyt sitten teen, kun mulle tulee joku vaikkapa vihan bumerangi? Kyllä, karman laki auttaa mua ymmärtämään ja hyväksyä sen, että mä oon heittänyt tolle henkilölle joskus vihan bumerangin. Sen takia se tulee mulle nyt häneltä takaisin. Mä otan vastuun. Ilman karmanlain ymmärtämistä mä syytän häntä. Ja kuka syyttää? Uhri syyttää. Mä pidän itseäni uhrina. Me sielut, me ollaan mestareita. Me voidaan valita, miten me suhtaudutaan asioihin. Me ei voida vaikuttaa siihen, mitä tämä elämä antaa meille. Koska se on kiinni siitä, mitä mä oon tehnyt menneisyydessä. Ne tulee mulle yksi toisensa jälkeen pikkuhiljaa takaisin. Mutta se, mihinkä mä voin aina vaikuttaa, on se, mitenkä mä vastaan näihin tilanteisiin. Joku antaa mulle vihaa, ei mun tarvitse ottaa sitä vastaan. Ja mun täytyy suojella itseni silloin positiivisilla, myönteisillä, rauhallisilla ajatuksilla. Otan vastuun, kyllä. En ole syytön. Tämä tulee ihan syystä mulle nyt, tämä takaisin tämä viha. Mutta sen sijaan, että rupean syyttelemään itteni, voi kamala, mulla on nyt niin huonoa karmaa. Mitähän kamalaa mä oon tehnyt? Ei. Tämä on kanssa huonoa karmaa. Vaan henkinen tapa suhtautua siihen on empaattisesti, ymmärtäväisesti. Joo, kyllä, mä oon lähettänyt näitä vihan bumerangeja. Koska mulla ei ollut henkistä ymmärrystä tai mulla ei ollut henkistä voimaa toimia toisin. Eli empaattisuutta myös itseä kohtaan. Mutta hei, mahtavaa. Nyt mä voin valita toisin. Nyt koska tämä on mahtava oppiläksy mulle. Joo, eihän nyt kun mä katson sieltä peilistä sitä mun omaa käyttäytymistä. Että hei, no tolta se tuntuu, kun mä oon tehnyt sen hänelle. No joo, ei ole kyllä muuten kiva. Mahtavaa, nyt mä voin ottaa tästä opikseni. Mä en enää koskaan lähetä vihaa kenellekään. Joku on vihainen, mä näen hänet rauhallisena sieluna. Koska se lisääntyy ja vahvistuu, mihinkä mä keskityn.
Ja mä tiedän sen, että se henkinen totuus on se, että hän on nyt vaan egonsa vaikutuksen alasena. Hän ei ole oma itsensä. Joten mun ei todellakaan kannata toista, joka on jonkun ulkopuolisen vallan vaikutuksen alasena, lyödä vielä entistä enemmän maahan, vaan nähdä se, kuka hän oikeasti on. Erottaa hänet siitä egosta. Siellä on se kaunis, rauhallinen, kunnioittava, rakkaudellinen sielu takana. Ja kun mä fokustan siihen, niin silloin se energia, mikä musta tulee, on hyvin sielutietoista, hyvin puhdasta, hyvin kaunista. Ja nyt mä pistänkin niitä hyviä bumerangeja eteenpäin. Ja tällä tavalla mä sovitan sen karman tilin, mikä mulla on sen tyypin kanssa. Koska mä oon velkaa hänelle rauhaa, hyväksyntää, rakkautta, hyviä toiveita, puhtaita tunteita. Mä oon velkaa, hän on tullut perin muuta velkojaa. Ja mitä nopeammin ne velat maksaa pois, sen kevyempi olo tulee. Kivempi elää elämää velattomana. Toinen esimerkki tästä karman laista on se, että me voidaan oppia joko tiedosta tai kivusta. Mä annan fyysisen esimerkin. Jos mä istun huonossa asennossa, hetken kuluttua tulee selkäkipu. Ja tämä kipuhan itse asiassa vaan yrittää kertoa mulle, että mä istun väärässä asennossa. Että korjaa asentos. Mutta jos mä en kuuntele sitä viestiä ja mä vaan istun väärässä asennossa, meen lääkäriin, joka myös istuu väärässä asennossa ja sanoo vaan syö puranaa, mä turrutan sen kivun. Mutta ratkeeko se ongelma tällä? Ei. Nyt ollaan vaan hoidettu sitä seurausta. Me ei olla ollenkaan katsottu sitä, mikä on se syy siihen kipuun. Ja nyt mitä mun pitää tehdä? Mun pitää oivaltaa se, että mikä on se syy. Ja nyt tässä nykypäivän maailmassa, kun mä meen, niin mun kaverit istuu vinossa, ne lääkäritkin istuu vinossa, niin kun mä löydän yhdenkin tyypin, joka tietää, että hei, tää on oikea asento istua. Ja kun mä kuulen sen tiedon, wow, mahtavaa. Ja mä näen elävän esimerkin edessäni. Kyllä, hänellä ei ole kipua, koska hän istuu oikeassa asennossa. Nyt mä rupeen harjoittelemaan sitä. Oh, ihana, kipu on poissa. Sitten taas, punks. Taas kipu tulee. Mutta nyt mulla on tietoa, mikä on oikea asento. Nyt mä voin käyttää tätä tietoa muuttamaan sen sanskara. Se on sanskara istua väärässä asennossa. Mä korjaan sen sillä, että mä keskityn siihen sanskaraan istua oikeassa asennossa. Ja nyt ei ole tarvetta karman lain mukaiselle kivulle. Koska kipu kertoo vaan siitä, että nyt sä oot väärässä asennossa. Korjaa asentos. Eli karman laki on taivaallinen olemassa, koska se koko ajan ohjaa meitä elämään sielutietoisuudessa. Heti jos me poiketaan siltä polulta kehotietoisuuteen, tulee kipua. Jos me vaan jatketaan matkaa ja turrutetaan se kipu vaan kasvaa, kunnes enää mikään lääkkeet ei auta. Sitten se on pakko kohdata. Eli tiedon avulla me ruvetaan ymmärtämään tämä kuvio. Että hei, on hyvä asia, että mä kohtaan sen kivun. Kipu onkin mun ystävä. Ja nyt sama pätee emotionaaliseen kipuun. Kun mieli on väärässä asennossa. Kehotietoinen mieli, siellä on kipua, siellä on surua, pelkoa, stressiä, ahdistusta, masennusta. Nämä kaikki kertoo siitä, että mulla on väärä asento, väärä sisäinen asento. Ja nyt kun mä korjaan sen asennon, kipu poistuu, koska
Silloin mä oon linjassa totuuden kanssa. Mä oon linjassa sen kanssa, kuka mä oon. Mä oon puhdas, kaunis, ylevä, tyytyväinen, täynnä itsekunnioitusta oleva sielu. Ja kun mun ajatukset on linjassa sen kanssa, ei tuu kipua. Kolme karman lajia löytyy positiivista, negatiivista ja neutraalia karmaa. Positiivinen karma, eli hyvä karma. Aina silloin, kun me ollaan sielu ja Jumala tietoisia, ja jos tämä sana Jumala nyt saa niskakarvat nousee pystyyn, niin korkein sielu, korkein, mitä ikinä sanaa te haluattekään käyttää tästä ihanasta, sielutietoisesta sielusta, mikä ero on kaikkiin muihin sieluihin se, että tämä yksi sielu on aina ja ikuisesti sielutietoinen. Hän ei koskaan joudu ekon vaikutuksen alaseksi. Mä oon tässä yhteydessä, niin automaattisesti ajatukset, tunteet, sanat ja teot on hyvää karmaa. Se on automaattista. No, miten mä nyt saan siitä automaattista? Se on niin hienovarainen se tietoisuuden tila. Se katoo punk hetkessä. Se on jo äärimmäisen hyvää karmaa, kun mä opiskelen näitä asioita, kun mä harjoittelen. Ja erityisesti se, kun mä harjoittelen sisäisesti. Koko Raja-joogassa on kysymys siitä sisäisestä harjoittelusta. Se voi olla, että on jotain ulkoista harjoittelua, että tekee jotakin rituaaleja tai muuta vastaavaa. Mutta tämmöiset ulkoiset rituaalit, vaikka ne olisikin uskonnollisia tai henkisiä, niin ne ei kuitenkaan muuta sitä mun ajatteluani, sitä mun tietoisuuden tilaani. Joten sen takia se on hyvää karmaa, kun mä työskentelen sen oman tietoisuuden muuttamiseni eteen. Ja se tapahtuu täysin siellä näkymättömällä tasolla, siellä ymmärryksen tasolla, sielun tasolla. Ja kaikkein ylevintä karmaa on tehdä itsestään sielutietoinen, koska automaattisesti silloin sitä rupeaa auttaa myös muita tulemaan sielutietoiseksi ja myös löytämään yhteyden korkeimpaa. Silloin kun on sielutietoinen, silloin on täysi, ehjä, kokonainen. Silloin on tyytyväinen, iloinen, kevyt ja tekee muista myös samanlaisia. Se on aina tunnusmerkki siitä, että jos toinen henkilö tulee kevyeksi, iloiseksi, tyytyväiseksi, rentoutuu mun seurassa. Silloin mä oon tehnyt hyvää karmaa. Hyvät toiveet ja ajatukset kaikille, kaikissa tilanteissa, koko ajan. Ups, kuulostaapa nyt aika haasteelliselta. Tämä on se meidän tavoite. Me aloitetaan pienin askelin. Mä voin vaikka valita, että no hei, tänään nyt mä keskityn tämän yhden tunnin ajan. Nyt tämän yhden tunnin ajan mä päätän. Kuka tahansa mun eteen tuleekaan, mitä tahansa se sanookaan tai tekeekään, niin mä vaan ajattelen hyvää. Ja keskityn näkeen sen hyvän siinä tilanteessa. Ja vaikka se tilanne olisi kuinka karmiva, niin vähintäänkin se on hyvää, mitä mä voin siitä oppia. Ja sitten mä voin tuntea aidosti kiitollisuutta tälle henkilölle, joka on tullut opettamaan mulle. Esimerkiksi vaikka se vihainen henkilö opettaa mulle sietokykyä. Tai rauhaa. Että mä pysyn rauhallisena kaikissa tilanteissa. Mä en ime sitä negatiivista energiaa itseeni. Vau, kuinka mahtavaa!
Nyt tämän henkilön ansiosta mä pystyn testaamaan, kuinka hyvin mä oon omaksunut tämän opin. Ja vaikkei se menekään kovin hyvin, niin mä oon siitä huolimatta kiitollinen, koska mä, hei, nyt mä sain tsekattua itteni. Okei, mä annan tästä testipaperista itselleni 6. Hei, 2 viikkoa sitten mä olisin saanut 4. Mä olisin räjähtänyt sille kanssa. Eli tällä tavalla me voidaan kääntää kaikki koko ajan niin kuin myönteiseksi, hyväksi. Ja meillä on aidosti hyviä toiveita tätä henkilöä kohtaan. Että todella sydämestään toivoo, että se vihan puuska menee kohta ohi. Ja hän taas saa kosketuksen siihen todelliseen minänsä, joka on todella ihana. Eli me toivotaan kaikille koko ajan hyvää. Täällä on aikamoinen synkkä pilvi pään päällä. Aika moni meistä varmasti tunnistaa myös tämän olotilan. Kaikkiaan me ollaan tässä samassa veneessä. Me ollaan, eletään kehotietoisessa yhteiskunnassa, missä tämä on normaalia. Kunhan se ei mene vaan tietyn rajan yli, sen jälkeen se on epänormaalia. Ja se on aivan ymmärrettävää, koska meillä ei suuremmassa mittakaavassa ole henkistä tietoa eikä ymmärrystä. Mutta mitä on huono karma? Negatiivinen karma. Aina kun mä istun väärässä asennossa sisäisesti, eli kun sielu on kehotietoinen, silloin ajatukset, sanat ja teot, ne on kehotietoisia. Se on huonoa karmaa. Enemmän tai vähemmän, kevyempää tai vähän raskaampaa huonoa karmaa. Eli muistatte tämän ekon ja kiintymyksen. Siellä on se juurisyy. Aina kaikkiin niihin negatiivisiin seuraamuksiin. Ja tämä on nyt se, mitä mun pitää oppia huomaan, näkeen. Että mistä tämä negatiivinen reaktio tuli? Nyt jos se pomo siellä töissä kritisoi mua ja mä loukkaannun. Mikä ego siellä loukkaantuu? Minä olen täydellinen työntekijä, joka ei tee virheitä. Perfektionisti ego. Ei kestä yhtään kritiikkiä. No problem, fantastista. Nyt mä näin, mikä on tämä juurisyy siihen loukkaantumiseen. Ja tämä on nyt se, mikä me voidaan transformoida hyväksi karmaksi. Siellä, missä on egoa, siellä on tyhjyyttä. Siellä on sen takia haluja. Ja kun ego ei saa sitä, mitä ego haluaa. Ego suuttuu. Ego haluaa lisää. Siitä syntyy monet negatiiviset reaktiot. Ego on se, joka on ylpeä. Se on itsekeskeinen. Ja ego painaa muita alas. Ego on se, joka on negatiivinen ja kriittinen ja näkee kaikissa koko ajan sen, mikä on huono ja heikkoa, koska sillä tavalla se ego yrittää petrata sitä omaa valheellista itsekunnioitustaan. Mutta sen takia se ei kestä, koska se aito itsekunnioitus ei voi olla sitä, että lasketaan muut alas, jotta mä näytän paremmalta. Huonoa karma on se, että loukkaa tai vahingoittaa joko ajatuksin tai myös sanoin ja teoin. Eli täällä on nyt se hienovarainen puoli mukana. Eli mä ehkä sanon kauniita asioita, mutta jos mä ajattelen pahaa muista, silloin mä luon karmisia tilejä. Näiden ihmisten kanssa, kenestä mä ajattelen pahaa. Ketä mä loukkaan mun ajatuksillani? Koska ajatus menee nopeammin kuin WhatsApp-viesti perille. Huolimatta siitä, missä se henkilö on, kenestä mä ajattelen pahaa. Oli hän mun vieressä tai maailman ääressä. Alle sekunnissa se energia on perillä. Eli tsekata, mitä mä lähetän muille.
Ja tämä pätee myös, ei pelkästään niihin lähimpiin ihmissuhteisiin, vaan mitä mä ajattelen maailman tapahtumista. Voi kamala, ihan hirveetä, mitä siellä Ukrainassa tapahtuu. Kaikki kuolee, kamala taas, Putin on niin hirveä, tämä on ihan järkyttävää, kamala tilanne. Kyllä tämä pitää paikkaansa, eihän tietenkään kukaan sielutietoinen ikinä toivoisi mitään vastaavaa. Mutta jos maailma on täynnä surua, mitä se tarvitsee? Tarvitseeko se lisää surua mun ajatuksilla? Se vaan pahentaa tilannetta. Se, että mä ajattelen negatiivisesti, negatiivisista maailman tapahtumista, se lisää vaan tätä negatiivista energiaa. Jos mä haluan auttaa, ok, mä voin auttaa fyysisesti, jos se on mahdollista. Aina voi auttaa fyysisesti jollakin tavalla. Mutta jos mä en pysty tekemään sille tilanteelle mitään, niin sit mun kannattaa keskittyä siihen ajatusten tasolla auttamiseen. Ja sitä ei pidä aliarvioida, koska se energia, mitä mä lähetän ajatuksillani tähän maailmaan, se todellakin vaikuttaa. Ja kun yhä enemmän ja enemmän ihmisiä alkaa lähettää positiivista ajatusta, energiaa, niin se todellakin rupeaa tepsiin. Eli mä voin istua meditaatiossa ja meditoida rauhaa sinne sotatilanteeseen. Mä voin nähdä heidät sieluina, mä voin lähettää sinne heille korkeimman sielun kautta sitä puhdistavaa, kaunista energiaa. Ja mun ei kannata miettiä mielessäni, nyt siellä tehtiin sitä ja tätä ja tota ja voi kuinka kamalaa, koska tämä vie mun ajatukset. Jos mä en voi sille asialle tehdä mitään, mun ei kannata pyörittää niitä negatiivisia asioita mielessäni. Eli sama pätee niin siihen, miten mä suhtaudun myös itseeni. Se voi olla, että mä suhtaudun kovinkin positiivisesti kaikkiin muihin ja mä näen muut niin ihanina ja näen heidän hyvät puolensa. Mutta sitten mä oon tosi kriitikko itseeni kohtaan. Haukun itseeni, mollaan itseeni, painan itseeni alas. Se on huonoa karmaa. Entäs sitten neutraali karma? Rutiinitehtävät, kuten tiskaaminen tai auton ajaminen siellä yksin. Hyvin monesti me ollaan semmoisessa neutraalissa mielentilassa, että ei nyt ole hirveän sielutietoinen ja positiivinen, mutta ei ole nyt sitten kehotietoinen ja negatiivinenkaan. On vähän semmoisella automaattiohjauksella. Semmoiset neutraalit fiilikset. Ja hyvä esimerkki tämä, kun monista fraaseista tulee tämmöisiä vaan tapoja. Se vaan automaattisesti sanotaan ilman sen suurempaa merkitystä. Hyvää huomenta. Mutta me voidaan muuttaa myös tämä positiiviseksi hyväksi karmaksi. Ja tämä on erittäin suotavaa. Eli tämä neutraali karma on tosi hyvä, että me vaihdetaan se hyväksi karmaksi. Mä päätänkin, että seuraavana aamuna, kaikki ketä mä tapaan, mä sanon ajatuksella tämän hyvää huomenta. Niin, että mä sisäisesti oikeasti toivon heille, että heidän aamunsa on hyvä, heidän päivänsä on hyvä. Mä sanon sen tietoisesti sydämestäni. Hyvää huomenta. Nyt tää onkin hyvää karmaa. Okei, se voi olla myös huonoa karmaa. Hyvää huomenta. Vihalla sanottuna. Eli eikö se ole aika jännä juttu? Hyvä, huono tai tämä neutraali karma, niin itse asiassa se on hyvin pitkälti kiinni siitä meidän tietoisuuden tilasta, ajatuksesta ja tunteista. Tietenkään me ei voida esimerkiksi olla väkivaltaisia sielutietoisena. Se ei ole mahdollista.
osa teoista on sellaisia, että ne voi tehdä vain ja ainoastaan kehotietoisena. Mutta on monia tekoja, mitä me ihan oikeasti me voidaan tehdä missä tahansa näistä kolmesta karman tilasta käsin. Auton ajaminen. Me voidaan ajaa autoa sielutietoisena. Me keskitytään muistaa, minä olen sielu. Tässä on keho. Se on se, mitä mä ensimmäiseksi ajan. Ja sitten toiseksi mä ajan tätä autoa. Nyt tämä onkin hyvää karmaa, koska mä itse asiassa sille materiaallekin mä lähetän koko ajan sitä sielutietoista energiaa. Mä ajattelen hyvää siitä autosta. Vaikka se olisi joku tosi vanha auto. Sen sijaan, että mä ajattelen, että vanha romu, ei minkään penninkään arvone, ei se tänäänkään varmaan käynnisty. Niin sen sijaan mä juttelenkin mielessäni kauniisti sille autolle. Ihana kulta pieni auto, ihana kun sä oot mua palvellut nämä kaikki nämä vuodet. Ja joo, on sussa vähän ruostenläikkiä siellä sun täällä, mutta on sulla kyllä ihana tiekkoväri. Ja mä tykkään susta tosi paljon. Eli me voidaan ihan oikeasti ajatella myönteisesti aivan kaikesta ja keskittyä näkemään se, mikä siinä on hyvää. Ja silloin se on hyvää karmaa, koska meillä on karmaa myös materian kanssa. Eli tämä ei päde ainoastaan siihen, että ajatellaan hyvää itsestämme ja muista. Mutta myös hyvää ajatellaan Jumalasta tai korkeimmasta sielusta. Hyvää ajatellaan kehosta, materiasta, kukista, tauluista. Ollaan kiitollisia kaikesta siitä, mitä meillä on. Viisi karmisten tilien tyyppiä. Tässä vähän käytiinkin näitä jo läpi. Eli sielu on puhdas, kaunis, täynnä kaikkia hyveitä ja voimia. Sielun alkuperäinen luonne on tosi kaunis, ihan joka ikisen. Mutta kuinka mä käytän mun mieltäni? Jos se ego on puikoissa, niin siellä mielessä pyörii halut, odotukset, vaatimukset, koska sitä on etsimässä sitä onnellisuutta, rauhaa ja rakkautta. Ja egon käsissä mielestä tulee tosi raskas ja painava, koska siellä on niin miljoona ajatusta. Ja alun perin mieli oli kevyt. Kun se sielu käyttää sitä mieltä, niin silloin mielessä on kevyitä ajatuksia, koska sielu on valoa. Ja se on se normaali, luonnollinen olotila sille mielelle. Eli mikä on mun suhde mun mieleen? Onko se sielutietoinen suhde vai kehotietoinen suhde? Onko se se ego, joka käyttää sitä mieltä? Ja se, minkälaisia ajatuksia mä siellä mielessäni pyöritän, semmoinen mieliala mulle tulee. Eli mä voin muuttaa sen mun karmani mun oman mieleni kanssa oppimalla ajatteleen niin, mikä on linjassa sen kanssa, kuka mä oikeasti oon. Kyllä, kehon kanssa on myös karmaa. Kaikki sairaudet on karmaa. Joka ikiseen sairauteen löytyy syy mun mielestä. Ja tämä on mahtava oivallus, sillä se tarkoittaa sitä, että mä voin ruveta tästä eteenpäin luomaan hyvää karmaa mun kehoni kanssa. Niin, että me ollaan bestikset. Mä oon kiitollinen mun kehosta. Mä en todellakaan mene peilin eteen haukkuun sitä kamala kunka ruma, hirveä, tuolta ja tuolta vähän. No tuolla on nyt vähän liikaa rasvaa ja kamalan värinen iho ja tossakin on taas uusi ryppy. Ei, vaan mä ajattelen kehosta sielutietoisesti. Mä keskityn siihen, mikä siinä kehossa on tällä hetkellä hyvää. Wow, näin monta vuosikymmentä
Tää keho on mua palvellut. Vitsit, kuinka mahtavaa. Mitä kaikkea mä pystyn tällä keholla tekemään? Mä en kelaa mielessäni sitä, mitä mä en pysty, vaan mä keskitän huomio siihen, mitä mä pystyn. Ja nyt kun mä keskityn niihin hyveisiin ja siihen, missä se keho on hyvä, niin tämä on se, mikä lisää sitä hyvyyttä. Tämä itse asiassa lisää sen kehon hyvinvointia, koska niin kuin me käytiin läpi sillä ensimmäisellä ajatuksen voimakerralla, ne mun ajatukset todellakin vaikuttaa mun kehoon. Eli kannattaa luoda hyvä karma oman kehonsa kanssa. Tämä on mun paras kumppani täällä maan päällä. Eli olla oman itsensä paras ystävä sisäisesti. Ja kunnioittaa ja arvostaa ja olla kiitollinen tästä ihanasta kumppanista täällä maanpäällisellä vaellusmatkalla. Mitä mä voisin täällä, en mä pystyisi tekemään täällä mitään. Vähän samalla tavalla kuin Avatar-elokuva, jos olette nähnyt sen. Ei sinne planeetalle pääse ilman sitä Avatar-kehoa. Niin ihan samalla tavalla ei se näkymätön valon piste, ei se voisi tulla ja toimia tässä fyysisessä maailmassa ilman tätä kuljetusneuvoa. Karmaa ihmisten kanssa. Tästä ollaankin tänään nyt puhuttu paljon. Eli enpä nyt ehkä lisää tähän muuta. Ja tuosta materiastakin jo puhuttiin. Mutta entäpä sitten aika? Karmaa voi olla myös ajan kanssa. Miten mä suhtaudun mun menneisyyteen? Voi kuinka kamalaa aikaa se oli. Silloin mä olin niin masentunut ja se oli hirveetä ja hyi kamala ja di. Mä en ajattele kovin kauniisti ajasta. Henkinen tieto opettaa mua, että kaikki mitä tapahtui menneessä, se meni just niin kuin sen pitikin mennä. Se oli täydellistä kaikessa epätäydellisyydessään. Ja nyt on nyt. Mä voin pistää pisteen menneille, niihin mä en voi enää vaikuttaa. Mä otan sieltä mukaan sen ihanan oppiläksyn ja mä luon sen avulla upean tulevaisuuden itselleni. Toinen esimerkki. Ei mulla ole ikinä aikaa. 24 tuntia vuorokaudessa. Kuka sen on keksinyt? Sehän saisi olla 34 tuntia. Kiirettä aamusta iltaan. Tämä ei myöskään ole kauniisti ajateltu ajasta. Jos mä rupeenkin sen sijaan ajattelemaan, kiitos aika, mulla on aikaa aivan mielettömästi. Enemmän kuin mä itse asiassa tarvitsen. Mulla on aikaa juuri siihen kaikkeen, mikä mulle on tärkeää. Nyt jos mä rupeen luomaan tällaisia hyviä ajatuksia, mä rupeen luomaan hyvän suhteen ajan kanssa. Aika alkaa tehdä yhteistyötä mukassa. Ja jonkun ajan päästä mä huomaankin, kappas, kun mullahan on aikaa, vai ei ole kiire. Eli kannattaa tsekata kaikilla näillä tasoilla. Missä kunnossa mun karmiset tilit on. Ja tämä karman tili on ihana tapa selkeyttää se, että meiltä löytyy se hyvän karman tili. Paljonko mulla on saldoa siellä. Sitten meiltä löytyy se huonon karman tili. Mikäs se mun saldo on siellä? Mitä enemmän se on siellä pakkasella, niin sen enemmän on semmoinen taakan tunne ja elämä tuntuu vaikealta. Ja etenkin se, missä on kaiken eniten sitä karman velkaa kerrytetty sinne tilille, jos on esimerkiksi joku tietty ihmissuhde, niin se tarkoittaa sitä, että semmoinen ihmissuhde on tosi vaikea, haastava. Siinä voi olla vaikka mitä elementtejä.
Mutta se todellakin niin kuin tuntuu, että on nyt yhtä kärsimystä ja tuskaa. Ja kyllä mä tiedän, että pitäisi ajatella positiivisesti, mutta mä en vaan pysty. Niin se kertoo siitä, että silloin siellä on niin kuin tosi paljon sitä maksamatonta velkaa. Ja se vaan tarkoittaa sitä, että pitää vaan hengittää syvään rauhallisesti ja aloittaa, ihan niin kuin me aloitetaan siivoaminen. Jos mä ajattelen sitä koko urakkaa, voi kamala, tää on nyt päässyt tää kämppä ihan likaiseksi ja ei ole tullut imuroitua eikä pestyä ikkunoita ja ei niistä kohta enää näe läpikään. Jos mä rupean ajattelemaan sitä koko urakkaa, niin mä saatan lannistua enkä edes aloita siivoamista. Mutta jos mä pilkon sen osiin, hei, nyt mä kokeilen tämän yhden meditaation ajan. Et mitä jos toi tyyppi olisi myös rauhallinen, ihana, kaunis sielu? Mitä jos hänessäkin olisi jotakin hyveitä? Okei, mä oon nähnyt 20 vuotta hänet vaan kamalana tyyppinä. Mutta hei, mitäs jos mä nyt oikein kunnolla katon? Jotain, edes jotain pientä hyvää, mitä mä voisin hänessä nähdä. Niin tällä tavalla mä aloitan sen homman. Ja nyt mä sentäs oon astunut jalallani oikeaan suuntaan. Ja kun mä astun oikeaan suuntaan, siitäkin rupeaa tulemaan lumipalloefekti. Eli kun me ollaan oltu negatiivisessa kierteessä, ja nyt mä voinkin lähteä siihen positiiviseen kierteeseen. Ja siitäkin tulee semmoinen imu. Ja se alkaa vetää mua vaan enemmän ja enemmän sinne oikeaan suuntaan. Tämä on aika mahtavaa. Koska me voidaan maksaa kaikki meidän ne karman velat meidän keholle. Se voi olla, että ne pahimmat karman velat onkin kehon kanssa. Keho on tosi sairas. Niin mä voin alkaa sitä heti korjaa. Ja ehkä se on niin, että joku sairaus on parantumaton. Mutta mä voin siitä huolimatta keventää sitä. Mä rupean nyt luomaan hyvää karmaa sen kehoni kanssa. Seuraavassa syntymässä mä saan terveen kehon. Ja nyt tässäkin syntymässä, vaikka se keho olisi kuinka vaurioitunut, niin se, että mä rupean ajattelemaan siitä kehosta kauniisti, niin se rupeaa oikeasti parantaa sitä mun suhdetta jo tällä hetkellä ja se tulee vaikuttaa positiivisesti mun terveyteen. Se on satavarma. Sillä se, että tämä keho saa positiivista energiaa siltä asukkaalta, joka siellä asuu siellä kehon sisällä, niin tämä on myös energiaa tämä keho. Ja kun tämä tietoinen energia ajattelee kauniisti kiitollisuudella ja kunnioituksella tätä kehoa ja näkee sen, mikä on siinä hyvää ja kaunista, niin keho todellakin, sen immuniteetti rupeaa paraneen. Ja ensinnäkään ne kivut, mitä siinä kehossa on, niin nekään ei tunnu silloin yhtä lailla. Eli 5 karmisten tilien tyyppiä ja karman tilit. Lisätä sitä positiivisen karman tiliä tekemällä hyvää karmaa ja sitten miettiä, että mitenkä mä saan sitä negatiivisten karman tiliä vähennettyä niin, että ne on lopulta kaikki velat maksettu. Ja siitä seuraa ihana elämä, onnellinen elämä. Sitä saa, mitä antaa. Eli käydään tämä metodi vielä kunnolla läpi. Miten me nyt sovitetaan se negatiivinen karman tili? Eli ne kehotietoiset ajatukset, sanat ja teot, mitkä on tallentunut sinne mun alitajuntaan sanskaroon. Siellä on mun karmiset tilit, ne sanskarat siellä alitajunnassa. Ensinnäkin tarvitaan henkistä tietoa, että ymmärtää syvällisesti karman lain, ymmärtää mikä on hyvää karmaa, mikä huonoa karmaa. Henkinen tieto opettaa meitä
tunteen itsemme, kuka mä oikeasti oon, ja ajatteleen oikein. Ja miksi tarvitaan korkeinta sielua? Korkein sielu antaa voimaa, rakkautta ja tukea. Eli voi olla, että mulla on kristallin kirkkaana henkinen tieto mielessä. Mutta sitten mulla on semmoinen tunne, että mä tiedän kyllä, että tämä on oikein, mutta mä en kuitenkaan pysty siihen. Se johtuu siitä, että puuttuu se tukipilari, puuttuu voimaa, puuttuu sitä rakkaudellista tukea. Eli korkein sielu on mun isä ja äiti, ja minä sielu olen lapsi. Ja totta kai vanhemmat tukee lastansa aivan kaikessa. Vanhemmat ei vastaa lapsensa karmasta. Lapsi vastaa itse omasta karmastaan. Esimerkiksi vanhemmat tukee lasta kotitehtävien tekemisessä, mutta loppupeleissä se on se lapsi, joka on vastuussa sinne opettajalle, että kaikki kotiläksyt on tullut tehtyä. Ja vaikka kuinka vanhemmat inspiroi siihen, että meethän ajoissa kouluun, mutta jos se lapsi kuitenkin menee myöhässä kouluun, niin se on hänen karmaansa, se on hänen tekonsa. Ja vanhemmat ei voi poistaa sen seuraamuksia. Jos se lapsi jää vaikka vääristä teoista jälkiistuntoon, vanhemmat ei voi poistaa sitä seurausta. Se, mitä vanhemmat voi tehdä, on tukea sitä lasta. Joo, no mites tässä nyt näin kävi ja mites sä nyt sillain menit tekemään? Haluaisitko sä vähän kertoa mulle, että mistä se johtuu? Mä ymmärrän sua kyllä kulta ja mä tuen sua ja kannustan sua. Ai siinä kävi niin. No mitäs me tästä nyt voitais oppia? En mä enää ikinä tee niin. Kulta, se on ihan oikein. Ok. Kaikki tekee virheitä. Kyllä se siitä. Kyllä se kuule, se menee nopeasti se jälkiistunto kuule. Aika kuule menee kuin siivillä, että kyllä se kuule siitä. Ja hyviä toiveita, rakkautta, tukee. Samalla tavalla me vastataan omasta karmastamme. Ei me olla mitään Jumalan sätkynukkeja. Meillä on kaikilla oma vapaa tahto. Mutta jos me halutaan suhde häneen, niin hän todellakin, hän on innokas tuleen auttaan ja tukeen meitä ja voimaannuttaa meitä. Hän on paras mahdollinen kumppani. Silloin kun on hyvässä seurassa, ja mikä voisi olla parempaa seuraa kuin joku tyyppi, mikä on aina sielutietoinen. Vau, mäkin haluan olla koko ajan sielutietoinen. Niin mun todellakin kannattaa hengata semmoisen kanssa, joka on sitä aina. Me ihmissielut, me ollaan sitä joskus, mutta ei aina. Joten sen takia tämä jooga korkeimpaan on tosi tärkeä. Anteeksi pyytäminen. Tästä on tullut semmoinen tapa meille tässä kehotietoisessa maailmassa. Pyydetään anteeksi ja sitten taas kahden päivän päästä tehdään ihan yhtä töpösti. Mikään ei muutu. Eli mä en muuta sitä mun sanskaraani. Jos se nyt vaikka on nalkuttamisen sanskara. Mä nalkutan puolisolleni. Ja sitten se puoliso aina, se kestää sitä jonkun aikaa. Ja sitten jossakin vaiheessa se ärähtää, että nyt mä en kestä enää. Mä lähden, jos et sä lopeta tuota nalkuttamista. Ja tulee riita. Ja sitten mä pyydän anteeksi. Ja se toinen pyytää anteeksi. Mutta sitten taas hetken päästä, taas sama peli jatkuu. Eli anteeksi pyytäminen, sen pitäisi tarkoittaa sitä, että mä muutun. Mä en voi muuttaa sitä toista. Se, mitä hän valitsee tehdä, se on hänen karmaansa. Ja se vaikuttaa häneen ennen kaikkea. Se, mitä mä valitsen tehdä, se on se, mihinkä mä voin vaikuttaa. Ja se on se, mikä tulee vaikuttaa mun mielialaan. Eli mun täytyy muuttaa se sanskara. Nalkuttamisen sanskara, mä totean, tämä on kehotietoinen sanskara. Tämä on todellakin, se on negatiivisia ajatuksia, negatiivisia sanoja.
Mä en halua enää sitä. Mä teen itselleni lupauksen, nyt loppu. Ja nyt mä rupeenkin ajatteleen kunnioittavasti, kiitollisuudella siitä mun puolisostani. Mä näenkin sen, minkä hän tekee hyvin, enkä sitä, mikä menee pieleen. Ja tämä ei tarkoita sitä, että mä vois niin kun sanoa sille puolisolle, että jos vaikka esimerkiksi puolisolla on tapana jättää kupit kaikkialle ja se on tosi, niin kuin tekee kaikki paikat likaiseksi ja mä oon kokenut katkeruutta siitä, että mun täytyy kulkea hänen perässään ja siivota ne kupit. Niin kun mä rupean rakentamaan sitä, että mä ajattelen hänestä hyvää ja mä keskityn siihen, mikä on hyvää, se vahvistaa meidän suhdetta. Ja silloin kun mulla on oikeasti puhdas, kaunis, hyvä visio siitä mun puolisosta, silloin mä pystyn antaan rakentavaa palautetta. Ilman odotuksia, koska mä tiedän sen, että mä en voi hallita sitä toista. Mä voin sanoa hänelle sillä voimalla, sillä auktoriteetillä, mutta se on sellaista lempeätä, rakkaudellista voimaa. Mä sanon, että hei, olisi tosi kiva, jos sä oikeasti laittasit noin tiskiin noin sun kuppis. Mutta se ei tule sillä negaatiolla. Ja jos hän tekee niin, upeeta, mutta jos hän ei tee niin, mulla on empatiaa ja ymmärrystä. Hänellä ei ole voimaa muuttaa sitä hänen vanhaa tapaansa. Miten mä voin auttaa häntä, että hän saisi voimaa? Mun täytyykin ajatella enemmän vielä hänestä positiivista, keskittyä näkeen se hyvyys ja kauneus hänessä. Koska se on se energia, mikä antaa hänelle voimaa. Vaikka hänelle ei ole henkistä tietoa, mutta jos hän saa multa sitä henkistä energiaa, se on se, mikä auttaa häntä muuttuun ja muuttaa niitä omia huonoja tapojaan. Anteeksi anto on myös tosi tärkeä. Ja ennen kaikkea anteeksi anto itselleen. Ja anteeksi anto tarkoittaa sitä, että mä annan sen niin syvällisesti anteeksi, että mä en enää muistele sitä asiaa. Jos mä sanon, mä oon antanut anteeksi, mutta silti se asia tulee mun mieleen uudestaan ja uudestaan. Mä en ole antanut anteeksi. Anteeksi anto tarkoittaa sitä, että menneet on menneitä. Mun oman edun nimissä mun kannattaa antaa anteeksi kaikille, ketkä on toiminut väärin mua kohtaan. Nyt mä ymmärrän, että siihen on syy. Mä en ole, se ei ole sattumaa. Mä otan vastuun siitä itselleni. Ja sen takia mä sanoin, että ennen kaikkea itselle. Koska nyt hyvin helposti karmallakin tulkitaan kehotietoisesti. Joo, mä oon syypää kaikkeen. Ai kamala, mä oon kyllä hirveä ihminen. Ei. Mä oon ihana sielu. Mä oon todella täynnä kaikkia henkisiä hyveitä ja voimia. Kyllä, mulla ei ole ollut henkistä tietoa. Sen takia mä oon tehnyt jotakin, mitä mun ei tarvitse edes analysoida. Ei mun tarvitse matkustaa menneisiin elämiin, että mä tiedän, mitä mä oon tehnyt, että toi tyyppi kohtelee mua nyt näin. Se riittää, että mä ymmärrän sen. Ja että mulla on empatiaa ja rakkautta itseäni kohtaan. Mä annan anteeksi itselleni. Mitä ikinä mä oon tehnytkään ansaitakseni tämän, mä annan anteeksi. Mä annan anteeksi itselleni ja mä annan anteeksi sille, joka nyt antaa mulle sen mun lähettämäni energian takaisin. Kaikki on ihan ok. Nyt mä tiedän, että mä oon sielu ja mä tiedän, mikä että hänkin on sielu. Nyt mä ymmärrän karmanlain. Nyt mä voin päästää irti. Anteeksi anto vapauttaa. Heti kun antaa anteeksi, se on yhdessä sekunnissa puolet taakastaan poissa. Puolet taakastaan heti pois, kun antaa anteeksi. Sen jälkeen on helpompi niin kuin työstää se sanskara kuntoon. Mitä hyötyä on karmanlaista? Karmanlaki on mahtava. Koska
Se auttaa ymmärtämään elämää, sitä mitä maailmassa tapahtuu itselle ja muille. Ja se nimenomaan auttaa tuleen empaattiseksi. Koska karman lakia ei missään nimessä ole tarkoitus käyttää siten, että ahaa, sulle tuli korona, mitä pahaa sä oot tehnyt? Tämä on huonoa karmaa. Tämä on täysin väärä ymmärrys karmanlaista. Me ymmärretään se yleisellä tasolla, kyllä, kaikkeen on syy, mikään ei tapahdu sattumalta. Mutta mä ymmärrän myös sen, että se toinen on viaton. Hänellä ei ole ollut henkistä tietoa, eikä hänellä ole ollut yhteyttä kumppaniin, joka olisi auttanut ja tukenut häntä. Niin miten ihmeessä hän olisi voinut selvitä paremmin? Eli tällä tavalla karman lain ymmärtäminen todella tekee meistä empaattisia niin itseemme kuin muitakin kohtaan. Me ollaan kaikki samassa veneessä. Ja nyt meidän täytyy auttaa toisiamme. Ja jollakulla jossakin elämän alueella on paljon karmaa, ja toisella se on taas jossakin toisaalla. Että se ei ole nyt sen kummallisempaa. Että joo, se voi olla, että mulla on hyvät ihmissuhteet, mutta hei, missä kunnossa mun keho? Keho on ihan rupukunnossa. Se vaan kertoo siitä, että mihinkä mä on, niin kuin, missä on ollut sitä hyvää karmaa ja missä huonoa karmaa. Ei sen kummallisempaa ole. Eli mä opin lopettaa syyttelyn. Että mä en syytä muita. Tää on sun syy, kun mä voin pahoin. Sä teit mut pahalle tuulelle. Mä sain jo äidin maidosta stressaamisen tavan, kun sä stressasit koko mun lapsuuden. Sä oot syypää mun stressiin. Tää on uhri, joka puhuu näin. Me ei olla uhreja. Uhrin mieliala on tosi lannistava. Silloin mä en pysty tekemään asioille mitään. Uhri on aina heikko. Kun totuus on se, että sielu on voimakas. Karman laki auttaa mua ottaan vastuun mun omasta elämäntilanteestani. Mun mielentilasta, mun ajatuksista, mun tunteista. Ja heti kun mä pidän itseäni mestarina, mulle tulee heti sisälle voima. Mestari voi valita nyt, tässä ja hetkessä. Eli mä voin luoda tulevaisuuteni. Joka ikinen ajatus, sana ja teko, mitä mä teen, mä luon koko ajan mun tulevaisuutta. Mä koko ajan heitän bumerangeja. Minkälaisia bumerangeja mä haluan heittää? Niitä hyvyyden bumerangeja vai sitten niitä ei niin kivoja bumerangeja? Niin metsä vastaa, kun sinne huudetaan. Ja mä myös opin auttaa muita aidosti. Koska mä ymmärrän sen, että joku on nälkäinen ja mä vien hänelle kalaa. Se ei ratkaise ongelmaa. Hänen pitää opettaa kalastaan. Tämä on tämä perinteinen tarina. Niin samalla tavalla se ei auta, että me niin kuin pehmitellään niiden muiden niitä karmisia seuraamuksia. Esimerkiksi, että alkoholistille viedään vaan alkoholia, koska sillä tavalla se pysyy rauhallisena ja se tykkää musta ja se sanoo, että no Jouno, sä rakastat mua, kun sä annat mulle sitä. Mutta mä tiedän sen, että se ei ole hyvästä hänelle. Eli mä pystynkin löytämään keinoja, mitkä ihan oikeasti auttaa. Ja joskus tarvitaan semmoista tough love. Et se voikin olla mitä suurinta apua, että sille alkoholistille ei anna sitä alkoholia. Sillä tavalla auttaa häntä kohtaan sen ongelman, mikä hänellä on. Mutta ei niin, että mä tuomitsen häntä. Katon ne. Pitää itteensä parempana. Mä en ole mikään addikti. Koitan nyt koota itsesi. Siihen on syyt. Ja syy, minkä takia jostakin tulee joku addikti. Mitä hänelle on tapahtunut lapsena?
Entäs entisissä elämissä? Kaikkeen on syy, miksi mitäkin tapahtuu. Eikä se ole vaan kysymys mistään, että no nyt 1, 2, mä nyt vaan lopetan sen juomisen. Tämmöiset neuvot on tosi satuttavia. Toista pitää voimaannuttaa. Ja mä oon vastuussa siitä mun lähimmäiseni voimaannuttamisesta. Siitä, että mä en näe häntä alkoholistina, vaan mä näen hänet sieluna. Ja mä keskityn siihen, mikä on hänessä hyvää tällä hetkellä. Ja mitä enemmän mulla on hyvää energiaa häntä kohtaan, kauniita ajatuksia, hyviä toiveita, ja mä näen hänet jo mielessään vapaana siitä alkoholista. Tämmöiset ajatukset on tukevia, kohottavia, kannustavia. Mutta jos mä tuomitsen hänet ajatuksissaan, et se ikinä. Mä oon kattellut sun 20 vuotta. Ei tosta tule mitään. Kerran alkoholisti, aina alkoholisti. Ei chanssiä. Tää on karmiva energia, mitä mä lähetän toiselle. Se ei ole auttamista. Se ei ole sitä tough love. Tough love on sitä, että mä teen ne oikeat teot. Jos joku vahingoittaa toista, mä en todellakaan anna hänelle sitä, mutta mä teen sen rakkaudella. Mä teen sen hyvillä ajatuksilla. Niin tällä tavalla me ihan oikeasti opitaan paitsi auttaan itseemme, mutta myös auttaan muita. Pääseen heidän karmisista tileistä. Heidän täytyy tehdä se työ. Mä en voi tehdä sitä hänen puolestaan, mutta mä voin inspiroida, kannustaa, tukea. Sitä mä voin tehdä. Kotiläksynä tänään. Mitä hyötyä on karmanlaista juuri minulle? Kannattaa tehdä ihan lista. Sitten valitse 1 karman tili, jonka haluat sovittaa. Eli joku semmoinen, mikä ei ole nyt kondiksessa ja se häiritsee, se vie multa tilaa mielestä ja se painaa mun mieltä. Onko se ihmissuhde tai joku kehon sairaus tai mikä ikinä se onkaan. Niin valitte joku, mikä tällä hetkellä häiritsee sua kaiken eniten. Koska jos valittet semmoisen, sä tuut huomaan kaiken suurimman hyödyn, kun sä saat sen karmantilin sovitettua. Sä voit valita jonkun pienemmänkin, mutta sit muista, että se niin sanottu se vaikutus siihen mielialaankin on aina pienempi. Eli on sellainen sananta härkää sarvista. Ja kannattaa lähteä aina liikenteeseen sieltä, missä on se suurin ongelma. Koska se on se, mikä vie sen mun energiani, mun onnellisuuteni, mun rauhani. Niin meillä on rohkeutta, koska meillä on riittävästi henkistä tietoa ja meillä on yhteys korkeimpaan. Eli oikein ihanaa karman lain harjoitteluhetkiä. Ja toivottavasti tämä oli inspiroiva tunti, koska mä tiedän, että karman laki voi olla joskus kova pala. Se voi olla vähän haasteellinen oppitunti. Ja toivon myös, että jos näin oli sun kohdalla, kysy ihmeessä. Meihin voi olla täällä myös henkilökohtaisesti yhteydessä, niin kannattaa kysyä ja kannattaa jutella, koska silloin saa siihen vähän niin kuin uudenlaista perspektiiviä ja ymmärrystä siihen, jos joku asia jäi vähän kaivertaan tässä karmanlaissa, että no mitä tämä nyt oikein tarkoittaa tässä ja tässä tilanteessa ja miten tähän pitäisi suhtautua. Ei muuta kuin oikein ihanaa päivän jatkoa ja muistetaan se, että tämä hyvän karman tekeminen on meille luontaista. Se on sitä, mitä me ollaan. Me ollaan nyt vaan vähän unohdettu sitä, mutta nyt kun me ollaan saatu muistutus siitä, niin itse asiassa se on yllättävän helppoa. Ja aloitetaan vaikka 1 minuutista. Kiitos.